Kuhaa. Pieni kuha. Oho. Katsotaan tähän kalastusvideon alkuun nyt, niin hankin tuossa uuden jikisetin. Tai nyt kun ensimmäisen niin kun kunnollisen jikisetin, kun ei mulla ole tämmöisen jikikäyttöä vielä ollutkaan, niin tässä on niinku, elikkä tässä on Mikadon Golden Eye Kela. Ja tämä Kela on valmispuolattu. Valmispuolattu siima on siinä. Ja minä katson tuosta laatikosta nyt, niin se on Mihonto Octopride 014 ne kuitusiima. Ja se on minusta hyvä, kun se on valmis. Valmis tuossa Kelassa, että sitä ei tarvii. Ja, sitten tämä vapaa on Mikado Spintupe Sander. 10-25 gramman välillä pystyy heittelemään vieheitä ja suositus ja 180 on pitkä tämä. Kevyt vapa. Ja tämmöset tuli hankittu. Tuo unohtui vielä sanoa, niin Kelalla on 5 vuoden takku siinä lukko. Joo, nyt minä näytän mitään solomua. Minä aina käytän, elikkä minä käytän Palomar solomua. Melkeinpä aina. Ja on kestävä solomu. Elikkä se tehdään näin, kun siima on tässä nyt näin. Tästä taitetaan nyt näin. Noin se siima. Ja sitten pujotetaan tuosta. Ja tähän tehdään ensin nyt niinku sitten soloon. Ihan niinku tämmönen tavallinen. Noin. Se kiristetään tuohon. Ja sitten tämä mikä tässä nyt onkaan peruketta tämä, niin tämä pyöräytetään sitten tämän lenkin läpi. Näin. Ja tällä siimanpätkällä tämä, mikä on tänne tällä kiristettä. Ja siihen vähän sylykkä, että se on märkä. Ja sitten tuossa vielä loppukiritys noin. Ja siinä on Palomar solomu ja se on kestävä. Siitä pätkästä ylimääräisesti pois ja se kestää oli sitten siimon päässä haakit tai kuhat tai mikäpä tahan. Se on hyvä solomu. Ja suhteen helppo tehdä. Tuommoisella värillä. Punainen pää ja punakeltainen jiki. Mikäs teillä nyt on?
Vittu lahna. Iso lahna. Vittu hirvee lahna. Yhden pisteen 4 kilon lahna. Vietetään lahna takaisin. Nyt on. Kuka? Kuho. Nyt. Haaki oli. Vittu, kalaa tarttu suoraan, kun oli pohjassa sen jälkeen. Tuolla kuhaa. Nyt! Taitaa olla kuha. Ilmeisesti. On tämä kuha. Oho! Pitää ottaa tuo ruokakala. Kahtokkipas, niin aika syvällähän sillä on Mikadon jiki imasto. Tattu sitä ruokakalaa, kun... Admore ootteli lotusani. Äätille ruokakala. Tuo siellä on. No, ihan hulluna se kuha tähän just tähän oranssikeltaiseen Mikadon jikki. Tämä on kyllä loistava kuhapaikka, täytyy tänne tulla uudestaan. Sieltä heti sillä alta. Nyt on paino, nyt on paino. Tai sitten ottaa tuo virtatekkä. Uha auki. Tuon kokoinen mötkylä. Se tosiaan loistava kalapaikka. Tämä jakso minä tien teille pelkästään jikkausta ja sitten tullaan myös haakihommiin sitten tänne. Tässä on loistavat kalaveet.